Olen Tuulia Sinisalo ja toimin sairaanhoitajana. Arjessa näkyy, että roskat lajitellaan, ihan tämmöisiä yksinkertaisia esimerkkejä. Mutta sitten työmatkoissa on myös suositaan työmatkapyöräilyä. On kaikkia työmatkaa, kerätään niitä kilometrejä ja mikä työyhteys on saanut eniten, niin sitten se saa jotain palkintoja. Ja sama bussikyytejä. Työnantaja kustantaa osan bussilipushinnasta. Ja itse työyhteisö on monikansallinen ja tasa-arvoinen. Noi tietokoneiden ja mobiilien hyödyntäminen paremmin. Se olisi semmoinen, mitä voisi kehittää ja sitten se vähentäisi sitä paperiroskaa, mitä tulee. Ja työyhteisön hyvinvointia voi aina parantaa erilaisilla keinoin. Avoimuutta ja toisen auttamista, henkeä ja tykytoimintaa, niin se liittäisi porukkaa paremmin yhteen. Puhdas luonto lapsille. Se on ainakin semmoinen, mikä on tärkeä itselleni ja mikä haluaa säilyttää eteenpäin seuraaville polville. Ja sitten semmoinen ihmisten hyvinvointi, arjen elämän ja työelämän yhteensovittaminen. Molemmat on aika haasteellista nykyään, niin että miten ne olisi joustavia ja yhteensovitettavia, että ihmiset voisivat paremmin.